kanssa jatkaa. Hän, jonka kanssa saatiin niin kovin paljon nannaa. Ura pakettiin pantiin. Mun sydän palaa, siksi romutettiin. Kultahanti mansiskista, vikalla ohi nainerista. Kukaan voinut sitä estää, mut sitä ei oo enää. Kuka tuo nyt kristallipallon, kun vuosituhannen paras meitä pois on. Ja on saavuttu pysty paikalle, eikä osuta ees torsoon. Norjan kovimmat mimmit, niin et ahdist ei saa kiinni. Öber jaksaa loppuun asti, viirer vittu ei koskaan pummaa. Millaiset on ne sukset, jotka joka kelis luistaa? Olen kuullut vaateen niistä, usein jopa Kaisan suustakin. Miten tän kauden voi jaksaa? Mikä hermo jaille puuttaa? Puti tuntuu kuolemalta, jalat melkein. Sitä ei voi tietää, kuka ampuu ja kuinka tarkkaan osuu kurvissa mustaan laikkaan. Kun on saavuttu siihen pisteeseen, ettei meillä ole Kaisaa. Minä oon sitä onneton, sormi jäätynyt tunnoton, seinän nousussa kunnoton, pumin makulta kuolo on. Penkalasento rauhaton, sakkorinki ei tuskaton, suksen potkut armoton, Kaisa koka on armoton. Sitä ei voi tietää, kuka lykkii ja kuinka koppaa, podiumilla.